Persettä. Kun ne voi. Voi. Aha! Minua, yksi lähtee hakemaan luotiliivejä ja... Lexa, tuu takaisin nyt. Tulee. Tuota, Jenniferi, laita sitten info tonne, että kaikki vaan nyt sitten asappina. Yksi menee tuota sisälle. Puhet vaan säppiin ja... Sairaalla mä voin verta aika pahastulla, että tätä juokat. Joo. Vittu. Onks se Eetu sen? Täältä löytyy elävänä tai kuolleena. Eetu, pihalla. Joo, ota, mä laitan tähän sideharsoon. Mä menen tähän vastakkaiselle puolelle katolle tuota, niin menkää tuonne sisälle. 9 millisen kuulia tarvii sitten. Niit on 100 kappaletta mikä, tuossa... Mikä on näitten ihmisten... Kerhuhuoneella, tuossa on paljon tuossa tuolla. Mulla on rengaspukki. No niin, tule. Tulen. Tuu jalkapatin kanssa meikäläisen kanssa tänne. Tuppa lähetyssä ei oo perkele hoitia. Mikä hakker pateja paljon ota? Otan nyt silleen niinku... Ota kaikki ja luotiliivit jokaiselle. Siellä pitäis olla... Elä niitä nyt kaikkia, niitä on vituusti saatana. Eikö niin oo, kyllä. Ota mulle nyt ainakin joku parikymmentä. Me ollaan Eetu kanssa vähän suojana tässä. Se tuu Eetu jonnekin tänne. Tää on kyllä vähän paska paikka katu. Me itse säkin kanssa täällä sisällä. Mennään tänne. Hoitohuoneessa. Poliisit on siellä, poliisit on siellä. Mä arvostan. Metsi menee vähän piiloon, että nyt ei heti ponga. Poliisit on siellä kerralla. Pitäisikö mun mennä takahuoneesta sisään ja tuota tulla etuovesta pihalle tuossa noita tuota tätä. Oli vähän drive-by, ei tiedä ketä oli ja... Sattuu mitään pahemmin. Joo. Kehe kaikki osu. Ja vissiin siihen, oliko se Eetu sen nimi? Eetu, osuuko sinne? Joo, mun osuu kylykin. Eetu on osu. Tarvitsee hoitoa? Ei, mä laitan sideharssiin. Sitä on varaapas. Se saa siihen vähän sideettä laitettua. Joo, niin muuallakin pitäisi käästä läpi. Ota muuten suojaliivia kansan messi sieltä piilot. Mulla on 5. Joo. Aika erikoista toimintaa kyllä. No minä vähän menikin siihen auton taakse suojaan, kun mulla vähän haisteli tuota, että... Tarpeesti positiivin. No voi vittu, pystyttäkö me toimimaan? Monta kyttää sinä on? 3 vai 4. Monta... Meillä on kaikilla aseet. 6 poliisia, ei. Ai, no sit jos on 6 poliisia, niin ei... Ei, vittu. Eli siis Eskolta löytyy ampuma ruudin jäljet vai? Juu, kyllä. Minkä vitun takia tuli sairaalaan nyt heti perkele. Sama on minäkin mietin. Jennyltäkin kysyi sairaalassa, että ammuitko, että minkä takia se ei ole aseissa sisällä. Joku lähti raudoissa, poliisiat. Joo, se on Esko. Ryntäämään, joo. Ei ole kaikki. Pihä silmät auki sille ja katso, jos niitä rippereitä näkyy tai muuta. Joo, ei mitään, kun lähdetään varustamaan. Täällä ei nyt tällä hetkellä
muotin. Okei, tää on muuta kuin sinitäkkinen. En tiedä kuka on. No niin, selvä. Hyvä. Kaksi ampeen autoa. Eetu soitti, että siellä on vain joku sinitakkinen ukko tällä hetkellä, jos näkee kerran edustalla muuta. Vähän tarviketta. Oliko sillä Eskolla niitä patruunoita pituusti? En minä tiedä, mutta ei minulta patruunat. Joo, se taisi hakkeen. Voi. En tiedä paljon. Vittu, hei, mutta radio vaihtoo sitten nyt. Varaa ykkönen. Täällä on 64 ysimillisen patruunaa, 200 on noita toiseen pyssyyn. Se oli randu, kun katos edes. Paljonhan se Esko niitä kerkis ottaa niitä patruunoita sieltä? En mitään tietoa. Niitä nimittäin oli satoja niitä patruunoita. Ja paljon se nyt on? Vittu, kun se Esko ei tajut tuommoista, että ei ikinä sinne missä on ammuttu, niin sinne sairaalle koskaan. Saatika se, että ne... jos on itse ampunut, niin torrakko aina jollekin kaverille sitten. Ottakaa myös ihan hetki, mä juttelen sen kaverille. Onko ne kytäyttelä paletus? Ei oo enää, ne lähti Eskon kanssa. Ottakaa myös ihan sekunti. Joo, sano. Eskun pyörä on tässä paleton tässä ees. Otetaan tuo Eetu tuosta kyyttiin pakki. Tuossa, kerro. Kyytti. Terve. Terve. Tuleeko vanhat hyvät ajat mieleen tää? No, mitkä hyvät ajat? Vittu, mä en muista mitään muuta kuin tätä samma. Niinhän se taisi olla. Tuolla on sahan taakse tuolla. Mikä on niitten muuten se oikein motiivi tässä? No ei mitään muuta kuin aihetta pahennusta, ei mitään muuta motiivia. Vittu, tätä kuulostaa jotenkin tutulle. No niin, minä ymmärrän sen, että jos siellä on joskus jotain pärinä pettereitä, niin... Pitäisi nyt olla vittu vähän eri meisinkin. Ollaan tässä kiskon. Mennyt, joo tuon. En mene makoilemaan tässä. Eikö sä lähdet liikunut mihinkään? Kiitti. Joo. Oliko nyt... Sulla oli suojaliivi. Joo, keltä puuttuu? Multa. Joo. Esko on poliisaseman pihan, sä pääsit vapaaksi. No sitä minäkin, että itsepuolustusta ja ne ymmärtää tilanteen. Joo. No tota... Laita sille kepsi ja tulee silleen, että kukkaan se... Tai Eetu. Eetu. Joo. Ota rauhaa. Vahettiin radio. Varaa ykkösen. Joo, varaa ykkönen. Onko se pohjoisessa vai etelä? Etelä. Joo, no mut vaihdettiin ihan tota... Ei, mennään ihan näillä. Mut nyt kannattaa... Niin sitä mä ajattelin. Eikä patejakaan sen vertaan. Mutta nyt kannattaa myöskin ajatella vihollisen näkökulmasta tää asia. Jos ne kolmella äijällä käpi räiskimässä tuossa kerhon eessä, meitä pituu paljon enempi paikalla, no eihän ne sitä voi tietää montako meitä on. Mutta... Oliko tää joku peitti? Nyt kun me lähettää heidän kerholle, niin siellä onkin sitten ihan vitullinen väijytys. Niin. Ajeta ohi siitä ja kiikaroja sitä kauempaa ja jne jne. Minulla oli jo aikaisemmin mielessä, että teenkö saman kuin aina ennenkin, että lähden istuu sinne munaturpeeseen sinne siilon päälle. Vähän sama homma siellä siilon takana tai siellä kauempana kiikaroja. Kahdesta suunnasta, kahden suunnan tulot kattoo. Mutta... mitäs ne kytät, Esko? Ei ne oikeastaan kysynyt, että pitää ajettiin sinne etelään. Pisti putkaa, otti asseen.
menivät juttelemaan, tuli takaisin, kysyi, että mikä se oli tilanne, ketä siinä kävi ampumassa. Mä sanoin, että en mä tiedä, ketä ne oli. Että siitä ajoivat ohi ja ammuin sitten vähän perään. Okei. Okay. Vaikka ne patronat myöskin, löytikö ne nyt? Ketkä siellä kerholla ehti ampua meistä? Minä, Esko ja Tone. Joo. Osuitti. En oo varma. No kyllä minä ainakin luulin, että keskivartalo osuu. Voi olla, että luotin, tuli päälle. Mä näin, että johonkin osui ainakin kerran siinä takimaisessa moottoripyhdessä. No just siihen. Joo, se vuotta niillä oli luotilivi päällä. Selkä osa osui. Panoksia on pienet reppaassa. Joo. En löytänyt niitä. Onko sulla nyt torrako kannassa? Joo. Jees, pitäisiköhän se ottaa se yksi herra, mutta sitä just tässä puhuttiin, että nehän nyt varmaan odottaa, että me mennään sinne heidän kerholle ammuskelemaan tekemään samaa ja sitten ne ottaa sillä puskissa. Ottaa, mutta voidaan me lähteä. Mä mietin sitä, että lähtee ihan rehellisesti istumaan sinne johonkin ja yksi porukka voi ottaa vaikka raukuriin ja lähtee vähän kiertelemään siihen ja vähän kahtoo, että onko ne niin tyhmiä, että ne lähtis jopa jahtaamaan sitten jotain autoa, kun näkee, että ajeri. Niitä kolme autokuntaa. Niin. Sen verran tuossa nyt poliisit sitten vähän kyseli, että onko odotettavissa tänne, että siellä jotta tapahtuu. Mä sanoin, että toivottavasti ei. Pehmis on, joo. Että poliisitkin on varpailla sitten. On varmasti. Mut 800 sakkoja ja menetetty aseet. Joo. 800 ei ole. Ei tullut vittu mitään saatu. Ja tuoltakin voidaan sitten aina tilanteen mukaan vääntää kerhon tavaroista sitten. Mut opimme ainakin että jos ampuu, niin... Vittuu siltä. Kyllä, mutta, kyllä. Joo, jos Esko jatkossa tuu että otat osumaan, niin älä ainakaan sen paikkakunnan sairaalaan mä. No en minä kautta ajatellut, että ne tulee sinne sairaalaan. Mä just Jennyleihin sanoin, että kysyy, että oot sä ampunut, että kun sä sanot, että se ottaa mun sinne sängyn vieressä. Mä sitten kysyy, kun sä, no, mä näin sillä aseen kädessä, kysyy, että oot sä ampunut. Sano, että eihän ole, mutta sä laitsit sitten aseen piille. Joo, kun siinä katoo, se karhu jutteli mun kanssa, että toinen poliisi oli se mieshenkilö mun kanssa. Siinä kaksi naista tai yksi nainen pyöriskeli. Eikä poliisit oli aika lähellä, koska mäkään en sinne kauan ehtinyt sairaalaan pari kolme minuuttia pyörin rinkkiä sen, mutta mihin vittuun mä tällä. Oo, ja ne löysi kato... Ne on aika äkkiä sinne paikalle. Joo, se radio, se sanoi, että ai verta löysi, että mennään katsomaan sairaalaa kuuluu. Sitten sanoi, että no visi tulossa sairaalaan, ne oli jo siinä ovella. Joo, radiokanava ei sitten palannut. No joo, me vaihdetaan se. Joo, niin mä kuulutaan. Ihan hyvä. Viime kerrasta oppineena. Mikä meillä on plääni? Rytkytetäänkö nähdään vai otetaanko parukkaa kiinni vai... Se on ihan hyvä, kun saisi elävänä yhden ees kiinni. Vaikka renkaisiin ja jotenkin sillä lailla yrittäisi saada sen mukaan. Yksi mukaan. Voidaan sillä ehkäistä koko saatana koko keissi. Olisi pitänyt vittu haistaa siinä vaiheessa, kun minä huomasin, että ne on siinä ajoa ohi, että vittu... Jos minä menin sillä tuon säkin auton taakse justiinsa. Sama. Mä menin oma auton viereen. Ensi oli pahasti se kerho ovella, mä en pääs ampumaan. Anno joo. Sitten osuu käteen. Mä luulin, se veti jalkaan, mutta se veti käteen. Paskoja. Veti käteen, vittu. Jos ne yritti, niin ne on kyllä paskoja. Joo. En minä oikein usko, että ne... No en tiiä. En tiiä. Vittu, nuusta mikkihiristä saatana. Mutta. Mitä? Älä ikinä yksin nyt ainakaan. Pitäisikö me lähteä liikkeelle? Jenniferi, tuu tänne, niin Joo. No perkele. Morjesta. No morjesta. Mikä puuki? No mitä, ampuskelemassa käytiin ja Hei, täällä piti odottaa. Ei, myö ei olla ammuttu. Toisen teemalta me odottaa. Me
vetää sen vaan, vaikka se kirvelee niin perkele. Minä olen lapsena haittu. Samaa teikö te pelitte nukkaan? Juu juu. Ai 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 vittu. Ai saatan. Potki. Tää ei oo sitä älykkästä yritä koulussa. Siinä on mummon visvat ja kaikki mahdollinen. Täällä on nyt Eskola pisitau. Hälyttö. Haloja. No haloja, mikäs meisseli? Mitäs tässä Alkossa? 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 Alkossa, Alkotosissa. Ai. Mitä vittua sinne sieltät? Aamupäivä tuli tänne lomailemaan. Niin. Poliisimies tehtyä jotain laiton tänne. Joo. Melkoista skeidaa työtä ja jälkeen porukka kyllä heittää. Mitä? No sinä menit sitten vaan ravintolta perimään, jotta 5 000 viikkovuokraa. Joo, se piti olla pieni herätys kyllä teille, mutta... Mikä tyyppinen herätys? Mihin asiaan? Jotain tässä ilmeisesti Mauri oli soittanut suutaan, mistä jätkät ei tykännyt ne. Ai niin, teidän jätkät tuli... oliko 2 vai 3 ukkoa? Toisella ainakin aseita tapellaanko, niin Mauri oli sanonut, että anna tulla vaan sitten. Ei siellä ollut kenelläkään ollut aseita, että sanoi, että... Ja se oli yksi äijä, se vetänyt Maurin turpaa ja kysynyt, että otetaanko tasanenne. Kuollut meistä tämä paikka. Joo, minä tutustu vähän eri mieltä. Miten tota sitten toi, että me diilataan kuulemma jotain aseita? Joo, näin me kuultiin tuossa noin, että me kysyttiin, että onko se joku myydy. Te uskotte kaiken, mitä teille kerrottaa. Ei, mutta siis sen takia, että me ei ole niin teidänkin pyhäkkämässä eikä mitään, me vaan kysyttiin, että oletteko tehnyt näin, että... Miksi te olette käyttö kerhoa sitten ampumassa? Eikö Vanilla laittanut ilmoitukset, että on kiinni tänään kuitenkin? Milloin? No en nyt päivämäärä, musta olisiko ollut torstai vai keskiviikko. Se taisi olla just silloin, kun se Mauri tai tiiäksi joku sanoi vissiin jätkiin koiraksi vai mitä. Ei, tämän onko meillä sotasuunnitelma? Siitä saattoi johtua se. Okay. No mistä tämän päivänä ei johtu? Nyt mä en osaa kyllä sanoa yhtään mitään, mä oon vankilassa, mä en niin tiedä yhtään mitään asioista. No ei siinä. Ei ole ollut hyvä keskustelua ja yritetään saada yksi satana niistä kiinni, että saa on sulle sellat 60 kuukautta varoittamaan. Mä en ole hyväsi keskustelemaan. Tämä on hankala keskustelu. No hei. Jees, morjesta. Kyllä. Se on 60 kuukautta kulma istus. Oliko sä nyt sitten kerrotila tyhjä? Joo, ei näkynyt mitään. Tiedätkö Eetu, missä on Red Rippersin mesta, mutta paitsi onkohan nekin siellä... Eikö ne oli vissiin jonossa sinne Vanilalle? No pari niistä oli vanilaisista jonossa ainakin kuvasta päivänä. Mä käyvät sitä Vanilla eestä ajamassa kattoo, onko ne siellä. Niin mitä sä... Joo, ehkä ne Reapersin tilatkin vois käydä kattoo. Ne löyty. Sain... Pauli laitto kuvaa viestin. Ne on Vanillan pihassa. 4 äijä. Me ollaan joo. Sinne menossa. Lähetäänkö ilmatiossa? Sinne, sinne, sinne menee piilo. No siellä missä katsoo Red Reapersit ja nämä. Lähetään katsomaan vähän, seuraamaan, kysytäänkö me tuota... Tai Eetuhan niitä vois nyt jäljestää. Joo, mä oon menossa koko ajan. Niin, kyllä. Tää mekin tuonne etelään päin, niin ollaan lähettyvillä. Joo, me ollaan säkiikossa tällä sporttialueella. Esko ja Jenniferi lähtee itästä teillä. Joo, no, kyllä tosi sportti. Sanoit sä sille mitään, mitä tapahtuu? Nyt ne oli lähtenyt siitä ja sanoi, että pahoittelut hommia on. Elikö varmaan arvasit, että tässä tieto kulki. Saatiin auto, ei mit... Oli. Se on mun mielestä ihan hyvä ajettu. Jännä, että nyt rupes varasalutin huutamaan. En oo ihan 100% sen varma, mutta ihan niin voisin nähny sen violetin auton tuolla Groveen lähellä. Missä? Suunta, mihin suunta? Pitää
yläkaupunki. Korsnardi. Onko teihin osuutettu? Tulossa. Joo. Niin mennään tuonne Kirpputorille päin. Tuolla kun loppuu. Tori oli suunta. Itäsellä tulos vankilan kohta. No mitä sen... Maassa piisi poliisi tässä takana, poliisi takana. Mikä maassa? Mikä maassa? Henkilö. Niitten henkilö maassa. Täällä on lisää tuli vastaan. Missä niitä on? Missä? Ampuvat Kirpputorilla. Kirpputorilla. Ampuvat multa eturenka. Poliisit meni sen ruumiin luks. Mennä ostaa yläkaupunki ylöspäin, meillä on rengas paskana. Siellä poliisit tulee ustis. Aja hiljaa. Meillä on poliisit tulee. Juu, sama suunta mullakin. Poliisit yläkaupungilla. Ne pitää vaihtaa auto. Me vedettiin tänne oikealle päin, tänne tuonne väliin, tänne hienossa alueella. Aja parkkiin. Mäkin on eturengas poivassa tästä autosta. Missä nyt on? Yläkaupungissa. Ollaan täällä yläkaupungin yläpuolella menossa tänne itäänpäin kasinolle päin. Kohta tätä teatteri tai tämmönen amfiteatteri iso, niin sinne päin. Millä ne muut liikkuu? Millä ne muut liikkuu, mitkä ampusivat? Pyörällä kaksi pyörää näkyy aina. Ei mua ammutaan. Missä päin? Perheauto, mä tuun ylös tätä. Meni itäänpäin niinku tässä niinku kasinolle päin. Tätä mutkikasta tietä tässä. Näetkö sinä projekti tota X-kyltti? Näen. Oot siinä Tekolammin lähellä jossa vai tällä sillä, mikä sun amfiteatteri? Tässä ihan... Poliisi tulee. Ne perheauto. Onko se semmonen pitkä barbariauto? On. Oliko tei itse joku tuolla Porschella? Myö oltti. Missä ne on? Mä tarviin... Mä oon taisin takana. Poliisi on tulossa. Asut. Missä ne on ne äijät tästä? Alaspäin. Millä? Semmonen perheauto. Siinä on ajettu. Musta perheauto. Niin se ei liity tuo, mikä on tuolla puskossa. Ota se kanttu, ota kanttu, ota kanttuun! Tää poliisi vasta, poliisi pidättäisi. Ootteks sä siellä niinku X-alapuolella? Myö, joo, just siinä kyltin alapuolella oli. Myö lähettää nyt tästä pois. Meillä on Eetu on tuossa kannossa. Varaapasi tosta niinku just korvan vierestä. Me ollaan parkkipaikalla tän jumissa, täällä on poliisi. Ajoit Jenniferi vastaan. Käännyt takaisin. Takaisinpäin. Onko Jenniferillä kuka kyyssä? Espanja. Mihin tarvii yhden auton? Ei nyt varttis mihinkään, Eetu on tarvii kyyviä, mutta... Mä en sitten pysty tekemään tässä... Hei, Eetu, stopata, Jassi näet tähän. Eetua on osuuttu. Teilläkö on Eetu pyydissä, Aleksa? Meidän täytyy vielä... Tänne tarvii sitä autoja tänne amfiteatterille. Täällä on pari poliisia, tuosko ne nyt jonkun äkkiä? Tulos. Mä oon vaan raapassu tosta korvasta, mä voin jäätää men käteen. Täällä on poliisi perässä, hei. Jättekää. Otta se kansalaista, juoksi karkuun ja ota sitten se auto. Hei, sinne, joo. Nyt lähti punainen Jenniferi, te ootte me vieressä. Tommi meni ampumaan niitä päin jo renkaita tuossa, niin en mä tiedä ampuuko ne meijät kohta. Kertokaa vaan lokaatiota, missä meet. No me ollaan menossa... Menossa tuohon Jenniferiä päin. Jenniferi tossa on meidän takana, me ollaan menossa... Tilalla kohta. Tie, mikä missä? Menee tuonne Traipulle. Mikä tila? Poliisin perässä, me ollaan poliisin takana. Okei, niillä on poliisin perässä. Kun me ei saa selvää, että missä ne on. En mäkään, toi on niin sekaavaa nyt tuo radioliikenne. Oliko poliisi? Olen. Nyt on rauhassa. Ei mitään, me nilkutetaan kumiin paskana kohti traikkua tässä. Poliisit Lindemanin tiellä. Luossa yläkaupunkia kohti. Jenniferi, oliko se poliisi, mikä on siinä teidän edessä?
Kyllä. Kusettaa. Nyt tässä kohtaan kuselee ja hop hop. Aja sinä minä kusen pullo. Mutta älä aja minnekään luotisattessa. No ei nyt aatella, aatellaan nyt niin kauan, että sä kuset. Itäänpäin ja tota kyttää. No sen minä... Petteri ja rengas paskana. Kun sen minä sanon, että tuossa on koko kaksi autoa, me kyllä parkkiin, tämä vaihdetaan auto, ne tulee ottaa meidät kiinni, kun meitä on neljä jätkää tässä. Miten joo, toinen partio tulee perässä. Tätä just. Paha tilanne, paha tilanne päällä, niin pitäisi otella myöhemmin. Onko tosi paha? On. Noniin, lokaati. Vankilalle päin, 6-8. Missä olisi autoja siellä edessä vai mistä vaan saatte joku auto? Nyt pääsee kyllä. Nyt ollaan kohta ollaan siinä asuntovaunulla, mihinkä sitten? Route 68 vankilalle päin. Ja siellä menee mikään? Ei mitään tietoa, muuta kuin että auto on paskana ja poliisit perässä. Mikäs siellä on tilanne siinä routella vankilalle päin? Vankila näkyy tässä, poliisit sulkee kylkeen. Tumputtaa, joku vettä kätteen sillä taas. Hotellin kohdalla liikapankki, tässä on tää vittu Route 68:lla. Vankilalle päin edelleen. Halupukki tähän, tulkaa halupukki tähän. Kaikki vaan tänne, ei tästä enää puhumaan sillä. Lokaati. Vaikutanko? 68 ja vankilalle päin vaan. Vaikutanko? Elä vaikuta vielä. Perässä. Tulee lisää, on... kolmas partio. Kyllä, ota etäisyyttä. Irrotanko jo vai? Tumputtavat. Sanokaa joo, jos vaikutat. Oma harkinnan mukaan. Me liitytään siihen vaikuttamisessa, jos sinä haluat. Me ollaan aika sumpussa tässä. Ihan ehkä voi sitten ainakin hämää sen verran, että ne saa vähän sekaunosta, että päästä vittumassa. Ammutaan renkata. Aja. Joo, meillä on poliisit perässä. Kuvat poliisitkin on. Etkö? Onko pitkästä aikaa kiva fiilis?